Se juoni ei nyt pure ja nyt olisi Oululla tilaa vastahyökkäystä varten. Anini, Lopez. Kolme oululaista hyökkäyksessä mukana. Lopez leikkaa keskelle ja laukkoo todella komean maalin. AC Oulu siirtyy johtoon tämän vastaiskun päätteeksi. Ja se on Lopezilta kyllä todella, todella kaunis laukaus Henrikssonin ohi alanurkkaan. AC Oulu siirtyy kuskin paikalle ja maalintekijänä on Mikael Lopez. Ja nyt aukeaa taas Oulun hyökkäys aika kivaan näköisesti. Tässä on kahdella yhtä vastaan hyökkäys. IFK pelaa itse asiassa täysin ulos. Onko jopa kolmella yhtä vastaan? Ja 2-0. Maalintekijänä on Niklas Jokelainen. Noa Pallas uskaltaa odottaa. Vähän jo mietitytti, että näinköhän liiankin pitkään, mutta mitä vielä? Nuori mies tietää, mitä tekee. Hän tarjoilee Jokelaiselle ja Oulu rokottaa nyt kyllä aikamoista höntyilyä sitten puolestaan IFK-puolustukselta. Mikko Sumusalo jää yksin puolustamaan, kun molemmat topparit ajavat vastaan ja pelaavat itsensä ulos. Aika kova pistetarve olisi IFK:lla tässä viimeisen reilun parinkymmenen minuutin aikana. Tällä hetkellä mennään kuitenkin kotijoukkueen maalia kohti. Ja mennäänkin suht vaarallisesti oloisesti. Lopez 3-0! Tylyä jälkeä tekee kyllä AC Oulu. Lopez paukauttaa pelin toisensa. Voimalla pallo takanurkkaan ja Oulu iskee vajaan 3 minuutin sisällä kahdesti. Balisso, hurja loppu tähän vielä saatiin. Balisso on ongelmissa ja nyt on sitten Oululla isoja tiloja, jos se tästä pallon saa, kuten saakin. Morais ja Karjalainen hyökkäämässä kahdella yhtä vastaan. Karjalaisella mahdollisuus lyödä sinetti. Sen hän myös tekee. AC Oulu voittaa lukemat 4-2. Aikamoinen näytös nähtiin Indoors-Parkenilla sitten loppujen lopuksi, mutta se päättyy AC Oulu voittoon, vaikka jollain tavalla Oulu tässä hiukan tuloksella leikkikin, niin se saa, mitä tuli hakemaan. Kallinen. Liimatta. Hyvä kosketus eteenpäin. Keskustasta Braitte Moserää mukaan ja sitten alkaa pujottelu Braitte Moserää. Saako jalaa vapaaksi? Kyllä saa ja sinnehän se painuu! Ei mahda Antonio Regerolahden maalilla mitään ja nyt täytyy varoa, ettei tule kohti. Sen verran tarkasti tähtää Magnus Braitte Moser kohti kameraa, että ja laukauskin oli niin tarkka, että nyt on syytä olla varovainen. 1-0 johtaa AC Oulu Magnus Braitte Moserin osumalla, joka syntyy 19 peliminuutilla. Se on kaunista katseltavaa, se putoaa juuri sinne ristikon alle. Palloa takaisin Regeralle. Suoraan syötöstä avaus keskiympyrän kaarelle. Liimatta. Lähtee pujottelemaan Gabashia itse ja tulee aina loppuun saakka. Se kai ja 2-0! Ibra Sekaija lisää AC Oulun johdon ja komeat volttituuletukset siihen myöskin päälle. Tämä hyökkäys lähtee Antonio Regeron heikohkosta avauksesta, jonka AC Oulu katkoo. Ja kyllähän tämä maalin arkkitehti ilman muuta on Otso Liimatta, jota käy tässä myöskin kiittäminen. Uskomaton taidon näyte 18-vuotiaalta. Keskikenttä mieheltä. Kallinen katkoo. Sen jälkeen pallo Otso Liimatalle ja nyt saadaan ihastella oikein koko rahan edestä. Epäurheilijamaista teosta keltainen kortti tulee. Nyt kuitenkin Rafinha pelaa eteenpäin Michael Lopezille. Lopez hienosti kantapäällä pelaa taaksepäin. Rasmus Karjalainen pudottaa. Nyt on hyvällä energialla tullut alueelle. Ah, se on jo mieletön maali! Aivan käsittämätön laukaus lähtee sieltä Rafael Floron jalasta.
ja se uppoaa aivan yläkulmaan. Mieletön laukaus ja AC Oulu tulee tasoihin 1-1. Tässä nähdään vielä uudestaan Rafael Floro leikkaa siihen keskelle ja kaukaa tämän laukauksensa lähettää. Yläriman kautta se menee verkon perukoille ja näin ollen AC Oulu tulee tasoihin 1-1. Breitenmoser. Floro on viristänyt tätä oululaisten laita pelaamista. Breitenmoser lähtee laukomaan kauempaa. Uusitalo torjuu eteensä ja paikalla Rasmus Karjalainen ja Oulu 1-0 johtoon. Se oli kyllä vangittavissa tuo pallo, mutta Uusitalo torjuu eteensä ja paikalla Rasmus Karjalainen ja Oulu maalin edelle Seinäjoella. Rasmus Karjalaisen kauden 7. maali. Tässä vielä Breitenmoserin laukaus. Uusitalo torjuu eteensä. Ja kärkkäämpänä irtopallossa on Rasmus Karjalainen. Urallaan SJK:takin edustanut PS Kemissä. Kunnolla veikkausliigatietoisuuteen aikoinaan itse...